Keskiviikko, 2 yötä joulua, eiku sarja-avaukseen. Millain KK valmistautuu? Svängi. Svängi. Svängi on Instagramis. Pet Hermanit tsekkaa video. Kyllähän mie yrit. Marski ja Bobi menee virittää lämäriin. Mitä tekee jäteläjä? Ei mitään. Niin, tästä seuraamaan KK YV-reeniin. Tässä nähdään meidän ihan pränikkä YV-kuvio, mikä perustuu niinkin mielenkiintoiseen asiaan kuin poikittaissyöttö. Tää toimii kuin junavessa. Tulla syöttää, peltsi lakoo. Se on ihan pomseikki. Sitten ollaan saatu hyvä ystäväni korporaali Virtanen paikan päällä. Virtsi, kuis kulaa? Hieno homma. Onko ollut kovaa tetsaamista? Oh. Todella kovaa tetsaamista. Mitä se on kiva päästä aina välillä halliin. Joo. No niin. Raskas aamuduunin takana. Päästään meikäläisen lempiaiheeseen eli ravintoon. Vuorossa lounas. Kouvolas. Pari lounaspaikkaa, mitä suosi erityisesti, ja tänään valitsin ravintola Angela. Terve! Olisiko kanapasta? Kanapasta. Miksei tulla? Ei ole ekaa kertaa tää. Tulee nettiin pientä KK-videopätkää ja okay. Meikilän sai aloittaa. Niin... Heti ansiota. Kyllä. Se A-luokan ravinto on erittäin tärkeää urheilijaelämässä. Siinä on heti urheilijalautasmalli. 100% salattia. Kastikekki on ihan vain joku näin vuoksi. Sen lisäksi on hyvä lounas. Niin, pojat puhu. Itse en asiaa pysty ottaa kantaa, kun roskaruokaa syö. Mutta sillä tavalla muun muassa Kangasmäen Aki mainosti, että erittäin hyvää lammasta. Kaltsonen kuulemma ihan niin kuin, sanotaan tälläin, kakkosuomi tapuun ihan top kolmoseen. Kyllä porilaiset tietää, niin hyvää safkaa saa. Ai mitä Hupi? Kyllä. Se on just. Ai. Mikä sieltä tulee? Mikä kastika? Pippuri, kerma, punaviini. Hyvä. Ai. Kiitos. Ei muuta kuin herkuttelemaan. Joo, lounaan jälkeen kämpille. Pienet päikkärit, katsotaan. Löytyykö täältä niin? Kaks parasta frendiä. No Tirvi! Tirvi! Moro! Päpä! Tuossa on moro! Hyvä, kiitos! Ihan tämmösenä olennaisena osana arkirutiineihin kuuluu nimenomaan just niinku siivoaminen. Eli ei muuta kuin otetaan virkaveli kaveriksi ja hommi. Jaha, kämppä oli äsken niinku porilaiselle huoltajalegenda Roy Hermoselle, mut kai täällä on taas pikkuhiljaa pitäis pystyä ihmisenkin olemaan. Tässä onkin sit loppuillan ohjelma. Ottellaan vähän Yle Areenasta. Suomi Bosnia-Herzegovina korista. Vermon kutosen vihje ei tarvitse vähän selailla. Kyllähän voittaa toi niinku valmiiksi itsellä tiedos. Katsotaan nyt mitä analyytikot spekuloi. Ja sit pojat näyttää millain muuten loppuilta vielä tätä